No hei hei, hyvää muunnelmaa tätä kaikille ja tervetuloa espanjalaisen avauksen Berliinin muunnelman C67 pariin. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että sohan se aika lailla ampiaispesään, koska tämä C67 on siis todella paljon pelattu ja etenkin huippupelaajien tasolla niin Vladimir Kramnik otti sen käyttöön isosti tuolla MM-ottelussa 2000 Garri Kasparovia vastaan, ja toisin kuin kaikki otsit oli ja odotukset oli, niin Garri Kasparov hävisi sen ottelun ja tainnut voittaa yhtään peliä, ja mustilla Vladimir sai, no en tiedä helpot, mutta varmat tasapelit tuolla tällä Berliinin avauksella. Tämä on todella monisäikeinen ja vaikeakin avaus, ja mä en nyt taisi mikään ekspertti, niin todellakin pää mehiläispesää, niin toivottavasti en pahasti aja tätä harhaan. Katsellaan sitten esimerkkipelinä ihan maailmanmestaruusottelusta peli, kun sitä avausta pelattiin. Ja se tosiaan tuntui, että mustus aina, tai 2000-luvun MM-ottelun jälkeen, että se on semmoinen varmahko tasapelitapa. Ja sehän lähtee toi Berliinin avaus täältä liikkeelle, ja nyt kun Valkee tekee ton tornituksen, niin musta käy hakemassa E4. Ja niin kuin tuossa taisi olla jo jossain mun on maanantaisessa, niin tämä D3 on nykyään pelattu sen takia aika suosiossa, että suojat on E4, että ei pääse syömään mustasta sotilasta. Mutta aikaisemmin oltiin sitä mieltä, että tämä ratsu oli E4 jälkeen, niin tämä johtaisi Valkelle ehkä vähän parempaa asemaa, eikä tämä nyt mikään selvä juttu, että mikä tasapeli sinänsä on. Mutta aika sitkeitä hyviä laineja, etenkin se Vladimir Kramnik löysi silloin MM-ottelun ja aikaa, niin Garri löi päätä seinään siinä matsissa. Ja tässä on D4 on se parhaimmaksi todettu torni, ja yksi tietenkin näyttää ihan luonnolliselta, mutta siinä sitten musta tekee parhaiten, kun se lähtee ratsulla heti liikkumaan. Tässä ei vissiin tämä on niin hyvä, tai itse asiassa tosi huono, koska sen jälkeen tuonne pääsee hyvin lyömään. Jos ratsu väistää jonnekin, niin sitten ratsu lyö E5, ja tässä on tuossa paljastuksia ja lyönti C6, niin tämä hävii ihan välittömästi. Eli D5 ei paranne pelata. Jossain muissa avauksissa kyllä D5 toimii, mutta ei tässä. Mutta ratsu D6 on se kaikista yleisin ja suosituin. Ja uhataan lähetti. Nyt Valkeen pitäisi miettiä, mitä tehdä. No tässä on tämmöinen ihan hauska muunema sillä, että valkoinen voi lyödä tuonnekin, ja sitten tulee lähetti E7, ja sitten lähetti ja Fyks on tässä suosituin, niin lähdetään karkuun. Mutta tämä on just tällainen näin, että no, jos täällä jollakin on ihan pieni etu, niin kyllä se valkoinen on, mutta puhutaan kyllä aika pienistä marginaaleista. Mutta tämä on tällainen tapa pelata. Tässä on tullut lähetti F6, torni E1, eli lähdetään pois tietenkin tuosta kuhattiin. Ja C3, ja tässä voi niin kuin vaihdella. Tässä löytyy mulla vähän yli 500 peliä tästä asemasta. Ja ratsun ja kasikin on pelattu aika monta kertaa. Ja musta vähän järjestelee tuon D-sotilaan paremmalle paikalle. Ottaa kaiken hyökkäyksen. Ja näin on itse asiassa jotkut ihan Anand Aronian on mennyt näin muun muassa. Ja Dingliren on pelannut näin. Ja tässä oli joku vissi jossakin pelissä, kun piti saada tasapeli Valkeilla, niin se meni sitten jotenkin näin. Eli tässä ei vaan ole oikein mitään pihviä tässä, vaan tää nyt sitten on tällaista. Eli ratsu G7. Tässä ei niinku ole mitään sellaista niinku hyökkäyskohdetta, ei mitään heikkoutta kummankaan asemassa. Ja tälle on mennyt vielä 71 peliä. Magnus Carlsen on täällä hetkonen, katsotaas nyt. Tästä on pelattu 71 peliä, joista 70 on päättynyt tasan. Ja yhden kerran musta on voittanut. Joo, tässä voisi sanoa hohojaa muunemmaksi. No niin, eli se, tämä ratsulyö E5 ei kyllä tunnu, tai tämä torni yksi ratsulyö E5 muunelma, niin ei tunnu oikein antava paljon mitään. No, sitten tässä voi tietysti mennä lyömään ton ratsun, ja sen jälkeen niin ratsu lyö E5, lähetti E7, ja tässä on nyt jotain ei tätä tämmöistä
peilikuvamaista peliä, eli tässä on taas sotilasasema. Mustalla pikkasen huonompi, mutta Mustalla on taas lähettipari, mutta sillä lähettiparilla nyt ei tässä asemassa ihan hirveästi juhlita. Tälle on mennyt pelejä ja aika tasasta vääntöä tämäkin. No, toi torni 1 ei ole se suosituin tossa, vaan suosituin selvästi on tämä D4. Tästä löytyy semmoinen 20 000 peliä, jota on pelattu aika hyvien pelaajien kesken. Ja mites se muuten tää on tää, katsotaan D4 jälkeen toi 54% on vissiin valkeen saanut pisteitä. Mutta kyllä se jossain välissä se pelitaito tulee vastaan, että kumpi osaa pelata paremmin. Niin tässä ei parane lyödä. Tosi huono, älkää lyökö, koska sitten tulee tää tornia 1. On tälläkin pelattu jonkun verran ja on tullut vissi jotakin pelaajakin, jolla on nimeä, mutta tällä lailla, oho. Ahaa, niin tässä on tää aika kaunis muunnelma. Tai ihan opettavainen. Tässä on tämmönen lähetti H2 shakki, ja jonka jälkeen sitä ei pidä syödä, koska jos sen syö, tulee dami shakki ja sitten tästä tulee ikuinen shakki, vaan pitää pelata tuota kunkku H1. Ja sitten tässä on vielä 65 peliä mennyt tällä lailla. Aika hurjaa, koska tässä saa kuitenkin tehty shakin. Ja sitten kun se lyödään, niin tässä on valkeilla hyvä siito, joka estää mustaa voittamasta. Se hyvä siito on dami D8 shakki. Aika hurja. Samalla uhkaa daamia ja se pitää lyödä. Ja eli tämä on suhteellisen pakottava muunnelma. Ja valkee tässä on vissiin pärjännyt pikkasen kivemmin. Eikä niin pikkasenkaan, 80% pisteestä. Eli vaikka toi on aika kivan näköinen koukku toi lähettylä H2, niin se ei kyllä nyt taida toimia. Hyvä tietää kuitenkin. Ja, eli ei ehkä pidä kuitenkaan elyä D4 lyödä, vaan pelataan ratsu D6. Ja nyt uhataan tota lähettiä. Tässä on tämmönen muunnelma, jota on pelattu ihan. Tai ei se päämuunnelma, mutta tämmöistä on pelattu. D-lyö E5, ratsu lyö B5 ja A4. Eli tässä on ideana, että se ratsu on jumissa ja se ei sieltä pääse mihinkään oikein kunnolla karkuun. Tälle on pelattu. MVL on pelannut näin ja Niiman Hanssikin on pelannut näin. Ja ihan tässä tänä vuonna ja niin. Ja on täällä Karuanaa ja muita on pelattu tätä valkeilla. Mutta tässä ehkä musta tekee parhaiten, kun se tulee vaan tuohon D4, lyödään pois, lyödään daamilla. Sitten laitetaan solttu keskelle lautaa ja jos se nyt lyö ohesta, mikä nyt on kaikista suosituin, niin myöskin ehkä vähän tylsähkö, koska sitten vaan vaihtuu vielä enemmän ehkä nappulaa. Täältä voi tehdä daamishaki ja lähetti ehkä mieluummin ehkä E6. Niin tälle on mennyt pelejä. Gritschukki mustilla pelannut ja Nakamura myös. Ja se on ihan pelikelpoista peliä tämäkin. Näin. Eli joo, tuo voi lyödä tuonne E5 ja saluun, mutta ei sitäkään mitään etupitossa ole luvassa. Mutta aikaisemmin ajateltiin, että kun lähetti lyödä C6, se lyödään D:llä. B:llä sitä ei kannata niinkään lyödä. Sitten tässä valkea saakin etua varmaankin. Ja tässä on tullut. Torni yksi suosituin, ei välttämättä ihan tarkin. Ja ratsu C3 tähän tyyliin, niin kyllä tässä valkeille vähän pitäisi jäädä parempi asema. Okei, mutta ehkä ratsu C3 ei ollut hyvä, ehkä pitäisi lyödä. Joo, okei, lyödään mieluummin. Nyönti ja sitten daami lyö ja daami E4. Eli idean on olla vaihtamatta daamia ja nyt tulee linna, niin sitten pelata pikkasen helpommalla upseeripelillä tässä. Ja mustalla on sotilasasema pikkasen huonompi. Tässä on ehkä valkeilla kyllä vähän etu, mutta ei lyödä B:llä siis. Lyökää D:llä. D:llä pitää lyödä. Lyönti E5, ratsu väistää. Ja tässä on ihan siis tässä siirtoa dami lyö D8 löytyy ihan kovien pelaajien toimesta, niin 14 000 peliä. Eli se on jo aika paljon. Ei täällä kaikkiin urheiluhalleihinkään mahtuu yhtä paljon ihmistä kuin 14 000. Niin 14 000 peliä mennyt näin ja tässä on sitten vähän vaihdellut, että on tullut
ratsas C3 ja tornisakki. Toki ne voi transponoida, eli tulla siitovaiheen samoihin, niin kuin varmaan tuleekin. Niin käsitellään niitä melkein yhtenä. No joo, ei, mennään nyt tätä eteenpäin tällä lailla. Tässä on tää, kun me tässä seurataan peliä, Kasparov Kramnik 2000-luvulta ensimmäinen peli siinä MM-ottelussa. Se antoi kyllä osviittaa siinä, koska se peli meni tällä lailla ja Kasparov laitteli lupsereita hyville paikoille, mutta tässä ei nyt vaan sit niinku oo. Vaikka tässä on niinku valkeilla vähän kivempi, kunhan musta pitää ton sotilaan nyt aika pitkään tuossa C6 uhkaamassa näitä ruutuja, niin valkeen ratso ei pääse mihinkään. Täällä ei ole mitään ruutuja, mihin pääse sisään. Niin ei tässä vaan niinku oo sitä pihviä. Valkeen yritti tässä MM-ottelussa jotain säätää. Nyt sieltä tuli se C5. Mutta nyt se tulikin ihan oikealla hetkellä. Valkee on just veivannut ratsussa silleen, että se ei varmasti pääse toi D5 kovin nopeasti. Niin Niin. Ja no okei, katsotaas tää. Tää ei tullut siis pelissä. Eikö C4 jälkeen? Niin nyt tuli A5. Uhkaa pelata A4. Tää aika tyypillistä tässä muunnelmassa, että nää vaan lukkiutuu sitten. Ja, niin peli meni tähän tyyliin ja peli päättyi näiden siirtojen jälkeen tasapeliin. Tämä oli ensimmäinen ottelu siinä MM-ottelussa ja ei tässä nyt vielä kukaan osannut arvata, että tämä avaus koituu Garri Kasparovin turmioksi. Katsotaan tästä vähän alusta, tästä ratsus E3:sta, niin mitä on eniten pelattu tässä. Lähettiin seiska jo eniten pelattu kunkkujen kanssa H3. Valkeen tässä on, tulee usein tuolta kuningaspuolelta, on valmis pelaa G4:kin. Jos ei sitä ymmärrä ekas siirrosta, niin hänen pitää yrittää myöhemmin. Mutta mustahan se nyt voi estää, eikä sitä aina tarvii estää, kun kyllä mä oon nähnyt G4:nkin pelattavan tossa. No tässä on sitten jo aika vähän pelejä, mutta aika tasasta vääntöä. Katsotaan vielä toi torni D1 shakki muunnelma. Ja siihen kunkku E8, ratsu C3, ratsu E7. Tämä näyttää vähän hassulta, mutta tekee toisaalta lähetille tilaa tuohon F5 toisaalta, mutta toisaalta musta löytää paremman ruudun tuosta G6. Eli se uudelleen organisoi ja järjestelee noita nappuloita. No niin, sitten vaihdetaan se hyvä sotilas pois. Ja pelataan vielä kunkku F7. Ja kohta kun musta saa noin upseerit tuolta kuntoon. Ja tulee taas toi blokkitilanne luultavasti tuohon A- ja C-linjoille, niin tälle ei ole mennyt pelejä, on lyöty ja G:llä lyöty se ilman muuta. Kuninkaalla ei oikein voikaan lyödä, sit tulee ratsu H5-shakkeli ja vaarallisesti ja sit tulee toisen ratsushakki myös, niin ei todellakaan noin. Niin ei lyödä siis kuninkaalla, vaan lyödään sit sotilaalla. Mutta jos tälle menee peli, niin sitten peli on aika tasasta. On tullut vielä torni D2, yritetään vissiin kahdentaa tornit, mutta sitten on hyvä kysymys, että mihin ne on menossa. Okei, D8 on nyt tällä hetkellä mahdollinen, mutta sekin, että onko sekään vaarallista mennä sinne. Niin mitä siinä tapahtuisi? Siinä vaan vaihtuu, plop plop, ja kunkku tulee uhkaa, mihin voi torni mennä. Ja oikein mihinkään se menee G8, niin mehän voidaan vetää tuosta tuommoinen tasapeli. Ei täällä vaan, ei vaan oo, tää on todella sitkeä. Ja hyväksi todettu tämä Berliinin muuri. Ja näin. Eli kaiken kaikkiaan, niin mennään katsomaan nyt se esimerkkipeli, mutta kaiken kaikkiaan, niin tämä on yksi suurimmista syistä käsittääkseni, minkä takia tässä tilanteessa ratsu F6 jälkeen nykyään ruvetaan pelaamaan D3, että tosta ei vaan niin kuin valkea saa mitään etua. Tietysti jos valkea haluaa tasapeli, niin se on ihan hyvä juttu niin. Ja itse asiassa mennäänkin katsomaan nyt sitten tähän loppuun, niin esimerkki peli, jossa pelataan MM-ottelua. Viimeinen peli Magnus Carlsenin ja Visvanathan Anandin MM-ottelusta ja vuonna 2014. Ja se oli aika tiukkakin se ottelu, vaikka ajateltiin, että se ei ole. Mutta vika kerrasta ennen, niin Magnus Carlsen johti kisaa pisteellä. Katsotaan nyt tätä kautta nyt se pistetilanne. Elikkä tää, miten se meni, MM-ottelu. Tokan peli Magnus voitti silloin 2014.
Ja sitten kolmannen peli taas Anand voitti. Ja sitten se on se kuuluisa kuudes peli, niin mikä ratkaisi viimeksi Nepo ja Magnus Carlsenin MM-ottelun, niin sekin oli tavallaan ratkaiseva, koska sitten pelattiin vaan tasapelejä. Ja vikassa pelissä Anandin oli pakko yrittää voittaa. Ja hän päättyi sitten pelaamaan tätä espanjalaista. Se on kyllä silleen ihan hyvä, että siinä ei ole sinänsä mitään pakottavaa remijatkoa. Että sinänsä se on ihan hyvä. Mustillakin, jos yrittää voittoa, siellä ei ole mitään sellaista. Tai tässä vuonna ei ainakaan mitään siirtoja toista systeemiä ja muuta. Niin sit aletaan pelaamaan. Ja mä tosiaan meni tähän kuningatar vaihtoon ja mä en tätä itse asiassa nyt kattonut, katson teidän kanssa tässä nyt oikeastaan ekaa kertaa, mutta näitä tyypillisiä ideoita, eli toi lähetti sivustointi tuonne B2 torni D-linjalle. Ja tässä on tosiaan tilanne, että valkee nyt, jos musta ehdottaa tasapeli, niin valkee vaan ojentaa kätensä ja toteaa, että kiitos MM-ottelusta. Mutta tää on dynaaminen. Tässä on kuitenkin voitopeluuta ajatellen, niin on, ei ole symmetria ihan liikaa. Ja mustalla kuitenkin lähetti pari valkealaista, pari sotilasstruktuuria näin, niin asema aika lailla tasan. Ja yhdessä tässä 2014 vuoden MM-pelissä tuli semmoinen tupla kyssäri molemmilta. Että toinen oli syöttämässä peliä yhden siirron ajan ja sitten toinen ei sitten huomannut sitä. Ja se vaan ehkä johtui siitä, että ei voinut uskoa, että toinen tekee moisen blunderi. Ja se ei ollutkaan tätä espanjalaista, kun mä itse asiassa sen muistin, mutta vähän samantyyppinen asema. Se olikin sisilialaisella alkoi se peli, jonka sitten Magnus nimenomaan voitti. Se oli vissiin se Game 6. Joo. No niin, G4. Sieltä tullaan. Valkein lukitsee peliä. Musta yrittää täältä availla. Siinä pitäisi yrittää ottaa H5 ehkä tai sitten... No mitäs muuta se voi oikein yrittää. No, tää oli ehkä jopa vähän huono, kun jos yrittää voittaa. Mutta toisaalta ei tässä voinut... Jos lähti väistää... Niin voi tulla vaikka ratsu F6, jos tulisi lähti E7, joka näyttää koneen mukaan parhaalta, niin sitä meillä on tasapeli, niin eipä sitäkään nyt voi pelata, kun mustan pitää yrittää voittaa. Eli näin, ja valkee ei nyt halunnut lähettiä lyödä, senkin olisi voinut lyödä, mutta halusi tulla ratsulla F6. Tämä B5 aika kaunis, ihan hyvä. Ja nyt alkaa valkeille pikkasen ongelmia tässä tulla. Ideana se, että jos se syödään, sitten tulee A4 ja täältä tullaan mukavasti sisään, eli tässä olisi ihan jo mustalla etua. Eli täällä alkaa C4 olla uhattu, niin kun sitä suojelee, niin sitten tullaan täältä toista kautta ja tornit A ja D linjoilla mustalla vähän paremmin. Mutta tuli tämmönen lähti C3 ja nyt tuli lyönti, kuningas pois, nyt on B linja auki, B linjaa pitkin tullaan sisään. Ja tässä vissiin oli mahdollisuus jotain etua saada mustalla, lähti E7, lähti G7 tyyppisiä siirtoja, mutta tuli tämmönen torni B8, joka sit kunkku E4 jälkeen, tämä näyttää aika yllättävältä, niin tämän jälkeen, tämän jälkeen valke on melkein tasoittanut. Vielä olisi voinut yrittää ehkä torni B3, torni A3 tyyppisesti pelata tätä peliä. Ja niin, sieltä olisi voinut vielä yrittää saada vähän irti jotain, mutta tietysti nyt Anand oli pakkovoitu edessä, eli hän pelasi suoraan torni B4, mutta tämä on hyvä yritys, mutta tämä ei ihan taida toimia. Mutta tässä olisi periaatteessa pitänyt vissiin A-sotilaan lyödä, mutta C-sotilas voi luvata jopa vielä enemmän. Et nyt täällä on lähettikin diagonaali auki, eli tämmöinen laadun uhraus, mutta tämä ei vaan toimi. Valkee pelaa tämmöistä kyllä vähän varmaa, ei ehkä niin haastavaa F4, ja lyödään, vaihdellaan, ja nyt tippu C4, mutta, torni pääsi vaarallisesti tuonne seiskariville nyt siitä johtuen. Jotain tässä pitää yrittää musta. Torni A6, nyt alkaa olla jo ihan lopun alkua. Tämä on itse asiassa muutenkin lopun alkua, eli tämä nyt ei vaan valitettavasti oikein toiminut tämä laadun uhraus, mutta ei voi ainakaan yrityksestä moittia Anandia. Ja nyt tämä peli menee tällä lailla valkeen. Haluaa realisoida. Ideana tässä on se, että jos kunkku lyö, niin sitten tietenkin tulee torni C1 ja tässä on kaksi,
kaksi lähettiä uhattuna C-linjalla, niin sehän ei vaan toimi, jotenka tuli sitten kunkku C6. Mutta nyt tämä menee väijämättä kohti häviötä. Tässä ei pysty musta, vaikka sillä on kaksi rinnakkaista vapaasotilasta, niin ei pysty tätä viemään voittoon asti. Ja jos lähtisi jo G5, niin tulee sitten sotilas E7. Valkeen kunkku on tarpeeksi lähellä tossa, niin ei onnistu. Ja nyt musta haluaisi tehdä lähettisakin, mutta se ei tietenkään ole mahdollista, että onkaan takia. Siinä on sotilas, mutta toisaalta myös sotilas tippuisi. Että tämä on niin kuin järkevästi pelattu tämä loppupeli. Ja tässä vaiheessa Anard sitten luovutti tämän M-matsin. Eli tässä oli kyllä, Anard sai jonkinlaista peliä tässä ehkä, mutta ei se onnistunut jatkaa. Ja teki tämmöisen impulsiiviselta näyttävän laadun uhraukseen. Torni B4 tässä, vaikka torni B3 olisi voinut ehkä vielä yrittää vähän paremmin. Tässä oli torni B3, näissä vielä. Torni B3, torni B1, torni A3, torni A1, torni lyö C3. Niin tässä on nyt selvästi ehkä enemmän peliä sitten kuitenkin mustalla sitä laadusta. Mutta se meni, peli meni toisin. Jees, tämmönen tänään. Katsotaan. Nyt me aletaan mennä niihin muunnelmiin jatkossa, jossa tulee toi vissiin toi A6 ja sitten me ollaan vissiin lyömässä, niin mä olin muistelevinani niin tulevilla viikoilla. Eli me tähän pelasi aikoinaan Robert James Fisher pelasi niitä. Mutta muistakaapas pistää peukkuu tälle videolle ja ensi viikolla taas mennään uusiin espanjalaisen avauksen muunnelmiin. Siihen asti, moi moi!